Nyt on mielenkiintoinen tuttavuus, nimittäin meillä on täällä Kyösti ja Hämpä rakentelee hydrokoptereita, mutta mitä se sellaiset vempeleet on? No se on semmoinen kelirikkoalus. Sillä päästään veissä, lumella ja jäällä. Kauan sulla meni valmistaa ensimmäinen valmis hydrokopteri? No siinä mä varmaan kaikki ne muotin tekemisen semmoinen puoli vuotta. Seuraava vaikki askel on löytää se oikea moottori. Ja se lopulta löytyi Saksasta Hirtiltä 50-heppainen Boxer-kone 200. Joo. Ja niitä minä olen valmistanut jotta 300 kappaletta. Isommillakin koneilla on tehnyt. Ja yksi kuka tykkää sähköhommista tai noista vehkeistä, niin minulta kysyi, että tekisinkö minä sähkökopterin pohjaa. Nyt sitä on testattu ja jalostetaan koko aika. Nyt niitä on jo 10 ajossa. Jokainen on tyytyväisiä. Eli nyt siinä on se polttomoottorivaihtoehto tai sitten se sähkö? Juu, molemmat. Molemmat. Tuo sähkö on näille, kellä on Saarassa mökki. Just. Se on ihan estepeli. Se on köykäinen, huoltovapaa. Kun se otetaan se kopterimoottori pois, niin sitten siihen laitetaan perämoottori varten teline ja ajetaan kesällä perämoottorilla. Joo, ja sitten kato, kun voin aina rimpuilua vaikka potkurilla tai millä sinne Saareen mökille, niin aina osaan hukkuu, mutta tällä se on hengissä perille ja takaisin. Se on vapaa-ajan kalastajille. Juuri mä menin just sanoa, että varmaan käyttö on kalastajille. On se monen käyttö. Niidenhän pitää päästä ympärivuotisesti. Kyllä, ja varsinkin keväällä, pilkillä ja syksyllä. Niin, oiva kulkupeli. On, ja sitten nyt siihen on vielä jatkojalostusta männellä. Ja laitetaan keulan yksi nostomoottori sähköinen, ja jos se nostaa tätä koko ropposta ilmaa, niin se ei märkää lumme, ei jää kiinni. Mie siihen tien vielä pienen semmoisen ajohytiin, niin en nokka jää. Kuinka pitkä matka on sillä yhdellä latauksella niin kuin suurin piirtein pääsee? No, sanotaan 2-30 kilometriä kelistä riippuen ja painosta riippuen. Mutta sitten siihen saa noita vara-akkuja. Ja välikaapeli laitetaan siihen vaan, niin ei aina töpseliin vaihdetaan vaan. Ja sitten saa painoa vaikka koko päivä. Kauanko tämmöisen saaminen kestää? No tällä hetkellä kuuhen vaihteessa pitäisi tulla 5 kappaletta moottoriyksiköitä. Pohja on varmaan 10 valmiina ja kyllä ne moottorit sitten rupeaa järjestymään. Ja järjestyyhän noita nyt jo kuitenkin.